Tervetuloa uuden Kästiet keskivälin pariin ja meikäläisen nimi on tuttuun tapaa Teemu Liila. Tervetuloa mukaan myös minunkin puolesta. Nimi on Heikki Keskiväli. Aivan mahtavaa, että ootte linjoilla nimittäin. Tänään me opitaan muun muassa sellainen asia, että maailman vahvin nosturi pystyy nostaa 20 miljoonaa kiloa. 20 miljoonaa kiloa. Taisun, laivanrakennusnosturi. Tiesitkö sitä? joo. <tuh> liittyy päivän taistelupari, nimittäin tänään meillä on, oikeasti me puhutaan, Konecranes versus Cargotec. Kästi, et ja tervetuloa, hei. Ennen kuin, ennen kuin aloita, <laughs> niin tota, jos kuuntelette tätä ensimmäistä kertaa, äh, tai vaikka olisikin jo toinen tai useampi kerta, niin tosiaan kästi, et formaattina, mitä täällä tapahtuu, äh, lyhyt formaatti, 10-20 minsaa, käydään taistelupareja läpi, valitaan niistä yhtiö, kevyt tapa tutustua uusiin yhtiöihin, jos ei ennestään tuttuja, ja myöskin tämmöinen pintaraapasu osakepoiminnan maailmaan, että mitä asioita nyt te, kaksi tällaista, hmm. tällaista tyyppiä nyt saattaisi ehkä ö, mihin kiinnittää huomiota, niin, Kyllä. niin tota, toivottavasti oppia viihtyy samaan aikaan, niin sillä asialla täällä. Ja jaksojen kuvauksesta löytyy Excel-pohja, johon ollaan laitettu kaikki poiminnat, ja siellä voi just seurata näitä yhtiöitä, mutta... Uh, mennään itse aiheeseen, näitä on siis toivottu, mm -hmm. IGDM Sä toivoa YouTube-kommenteissa, IGDMS jatkossakin, sit äänestetään Instagramin puolella sijoituskästin tili, siellä on aina, että mitä yhtiöitä otetaan käsittelyyn. Tänään meillä on, no, <tuh> Meil on nyt niinku erittäin teollisuus niinku, teollisuusalueelle haiseva karkotekijä Kone <laughs> täällä käsittelyssä. Yeah. <laughs> Hinto, into, puskee läpi. Tämä on, tykkään sanoa joskus, että on paperin makune, mutta tämä on metallin hajunen. Viimeksi me saatiin analysoida Nike miksi Adidas, me taas voida analysoida jotain kivaa. <laughs> Joo, kyllä. Nyt, nyt menee taas tota, haalareeseen mitään vikaa, mutta taas laitetaan haalarit päälle ja lähdetään tota, sinne teollisuusalueelle nyt kypäräpäässä seikkailemaan. <laughs> Joo. Turva, okay. Turvallisuus To, näistä etenkin niin tulisi parailtua tuossa meidän analyytikko Janin kanssa, koska itsellä vähän uusi yhtiöitä ja liiketoimintana ehkä myöskin siinä mielessä hankala, että ei ole yhtään... Tuota insinööritaustaa kyllä itsellä. Äijä löytyy munkin puolesta. Siitä. No joo, ehkä, no joo, toki konetekniikkaa väritti omaa akateemista taivalta eka vuoden. Ä, mutta jos niin maalataan nopeasti, että mistä on kyse, jos on, on aivan kujalla, että okei, mikä ihme konekreis mikä ihme karkote. Joo. Siis on molemmat tavaraliikenteen käsittelyssä ja käytännössä maailman kaksi suurinta nostolaiteyhtiötä. Hmm. Näitä voi sitten eri tavoin segmentoida pilkkoa osiin, mutta kaksi niin kuin hyvin merkittävää toimijaa, kun painavia asioita nostetaan. Mm. Ja jos mietitään, no missä painavia asioita nostetaan, niin muun muassa laivaliikenteessä rahtia, kontteja, sitten on myöskin äh, tota, tiellä, te teillä on tällaisia niin kuin liikuteltavia nostureita äh, erilaisissa yhteyksissä. Että kyllä nyt kuka tahansa, kuka kaduilla kävelee, niin näkee välillä, että asioita nostetaan ja muuta, niin hyvin todennäköistä, että nämäkin nimet kautta logot tulee sitten vastaan mm, ihan kyllä. katukuvassakin. Ja niin kuin sanoit, maailman suurimmat yhtiöt tällä tietyllä niissä alalla ja nämä on yrittänyt fuusioitua jopa tässä parin vuoden sisällä ja se on kielletty. Joo, niin just. Tällainen niin monopoliasema on estetty. No just näin, eli, eli tota, kun näihin firmoihin tosiaan tutustu, niin koko ajan vaan väistämättä tulee mieleen, että mitä ihmeen eroa näillä on. Mm -hmm. Et tietysti kun käy materiaaleja läpi, niin huomaa, että nostureita on yllättävän valtava määrä, Sana nosturi voi pilkkoon niin joki kymmenen eri osa-alueeseen. En uskonut, mutta näin on. Miten nämä niin kuin eroaa toisista ja, ja tosiaan niin kuin mainitsit, niin kyllähän nämä firmat on se itsekin hifannut, että tota, voisi olla hyötyä toimia yhdessä, että mm. synergiaa on. Mutta tota, 2020 julkaisi tästä yhdistymisaikeesta, käytti miltei 100 miljoonaa kuluihin, että, että saisivat homman läpi, mutta sitten brittiviranomainen torppas vuonna 2022. Mm. Tuotta, että ei saa, ja sitten meni hommat siinä mielessä uusiksi, että tietysti kaikki nämä aikomukset rullattiin takaisin. Karkotekilla alkoi sitten itse asiassa aika tämmöinen suuri yritysjärjestely, josta kohta lisää, ja sitten Konecranes nyt jatkaa tuossa noin ehkä vähän normaalimpaa tekemistä ilman sen kummempaa mm. draamaa niin sanotusti. Kyllä. Ja Karkotekilta, jos nopeasti vielä jatkaa, niin siellähän vielä jokin aika sitten niin oli pitkälti kolme eri iso osa-aluetta, Kalmar, Hiab ja McGregor. Ja ne on eri, eri fokuksella tässä tässä tavaraliikenteen – Sama kuin tämä Conor McGregor. – Kyllä, se, se, itse asiassa aina se naama tulee mieleen, kun niin. ku, tota, sen sanoo. Ja, ja nythän, jos joku on seurannut vaikka Suomenkin pörssiä, niin Kalmar listattiin pörssiin, hmm. ja sitä voi nyt erillisenä omana yhtiönään sieltä nyt ostaa. Eli, eli se askel on nyt Karkotekin taipaleesta niin kuin tehty. Ja sitten tämä McGregor, niin siellä on myyntiprosessi aloitettu nyt, kun äh, siellä on tämmöinen asiakasriita, joka sitten maksoi 30 miljoonaa euroa Karkotekille tai McGregorille, niin nyt kun tavallaan pöytä on siisti siltä osin, niin nyt on voinut aloittaa sitten myyntiprosessin tälle McGregorille suunnitelman mm. mukaisesti. Eli siellä on aika tämmöisiä isoja järjestelyjä, että iso yhtiö ollaan nyt niin kuin pilkkomassa tavallaan kolmea. Joo. Meidän tuottajat varmaan laittaa nyt näkyvien ruudulle Spotify ja YouTube, äh, mutta katso, Kattokaa niin kuin mielenkiintoinen fakta Konecranesista ja Karkotekistä, nimittäin niiden osakekurssit. Nehän mm -hmm. on siis, kyseessä on syklisiä suomalaisia suuria firmoja, eli ne menee pitkällä juoksulla talouden syklien mukaan. Tässä viiden vuoden graafilla ei niitä isoja syklejä näy, ne kannattaa itse googlata, jos haluaa nähdä. Mutta tuossa viiden vuoden horisontilla näkyy, kuinka niin kuin identtinen on mm. Cargo -tekin ja Conecranesin kurssikehitys. Tuolla on siis pienetkin kuopat ja nyppylät. Menee siis aivan samalla tavalla, paitsi nyt toi viimeinen niin Cargotecin dippi, joka johtuu sitten spin-offista, joka ainakin tässä Googlen käyrässä oli näkyvillä, kun sitä ei ole millään tavalla tuolta oikastu. Mm. Mutta siis muutenhan tämä on niin kuin ihan käsittämätöntä, kuinka samalla tavalla nämä menee, joka vaan vahvistaa sitä kuvaa. No, se just sanoitkin jo, jo läpi noin, mihin tuotekategorioihin Kargotekki jakautuu ja Konecranes, niin, niin mulla ei siihen ole enää täyden, täydennettävää. Kilpailuetuihin oli oikeasti vaikea löytää eroja, sillä nämä on niin kuin melkein kuin sama yhtiö. Molemmillahan on siis vahva markkina-asema, laaja tuotetarjonta, tunnettu luotettava brändi. Molemmat on globaalisti niin kuin erittäin niin kuin merkittäviä tekijöitä. Riskit on ehkä sitten suurin piirtein vaan just siinä koko talouden niin kuin, toimeliaisuudessa. Et silloin kun tavara ei liiku, rahti ei liiku, niin myöskään näitä nostureita ei tarvita. Sitten ei laiva, la, laivat ei täyty, niin laivoihin ei kontteja nostella. Ja, silloin, tota, ja tämän, ehkä tämän takia nämä yhtiöt toimii pörssissä niin kuin talouden kuumemittareina, eli mm. silloin sykli on menossa huonompaa suuntaa, kuin näiden yhtiöiden kurssit menee huonoon suuntaan, eli että niin kuin jos nyt historia lähtee jossittelemaan, niin aika helposti, mä muistan, mikäköhän kurssitaso se oli, esimerkiksi taitaa olla, oliko se konecranesillä 10 ja 30 välillä tyypillisesti heilunut, että suunnilleen silloin, jos konecranes on ollut lähellä 10 euroa pörssissä osta, lähellä 30 myy, paitsi että nyt ne on murtautunut jo 60 tuossa, nyt on mennyt todella lujaa pörssiyhtiöllä, mutta periaatteessa on voinut tehdä tällaista aika idiootti varmaankin treidausta näillä. Tämä ei toki ottaa et tulevasta, että ei välttämättä kannata nyt lähteä enää kokeilemaan, mutta Joo. sellaiset. No just näin, ja toi selittää sitä niin käsikynkkää menemistä markkinalla, että kun siellä on aika toi niin iso kuumemittari, niin kuin sanoit, että miten taloudessa menee, niin tota, en ehkä osakekurssia kurssia yksinään katsoisi, vaan vaikka jotain tasearvoa tai mm. siihen suhteutettua hintaa Näin, tällaisen kovan raudan yrityksissä, niin se tasearvokin kuitenkin kertoo jostain, eikä, eikä kyseessä ole sellaiset korkean teknologian yhtiöt sitten kuitenkaan. Mutta se selittää sitä, minkä takia ne menee aika käsi kädessä, koska samat mittarit, mitä sitten seurataan, niin pätee molempia aika vahvasti. Jos katsoo, mitä nyt esimerkiksi Konecranes on viimeisimmässä tulosjulkistuksessa maininnut, niin kysyntäympäristö, tämä on lainaus, kysyntäympäristö teollisuusasiakkaiden keskuudessa on pysynyt hyvänä ja jatkuu hyvällä tasolla. Maailmanlaajuinen konttiliikenne jatkuu korkealla tasolla ja maailmanlaajuiset konttien käsittelyyn liittyvät pitkän aikavälin näkymät ovat edelleen yleisesti hyvät. Että eipä toi nyt kovin huolestuttava lausunto ole, kaikki on hyvää, mikä on ehkä jopa jossain määrin yllättävää, koska jos miettii, että on tiettyjä asiakassegmenttejä sekä Euroopassa että Yhdysvalloissa, ketkä tuntuu kärsimään tosi paljon inflaatiosta ja muutenkin, mutta selkeästi tavara liikkuu mm. ja, ja tota, nämä yhtiöt on siitä niin kuin ensikädessä hyötymässä. Molemmathan näistä on koronapohjalta noussut melkein karkeasti 4x, jos oikein katsoen, Sinällä aika isoakin liikettä just sen syklisyydenkin takia on. Mm. Tämän kaltaisilla vähän niin kuin konepajayhtiöillä, niin niillä on vähän samanlainen resepti kaikilla, että mikä tekee tästä vertailusta nyt oikeastaan aika vaikeaa, koska sulla on tavallaan joku markkinajohtava tuote, niin kuin heidänkin tapauksessa on, ja itse asiassa hatun nosta näille yrityksille siitä, että heillä on äh, tavallaan pokkaa valita toimia vain niillä alueilla, joilla he on markkinajohtajia. Niin kuin joko ykkönen tai kakkonen esimerkiksi, koska liian moni yritys sitten eksyy tekemään sitten myöskin sitä kolmatta ja neljättä ja viidettä positiota, mm. ja sitten ne on huonoja siinä, ja se häiritsee sen ykkösen ja kakkosen niinku parantamista. Mm. Eli ne, ne niinku liikaa laajentaa alueelle, joita he ei oikeasti osaa, mm. ja kun pitäisi keskittyä siihen, minkä osaa, ja tehdä se tosi hyvin ja vahvistaa sitä. Niin tota, hatunnosto ensinnäkin siitä, mutta se resepti näin konepajalla on aika identtinen, että et jos on vaikka uusi osakepoiminnasta tai muuten, Tällaisia firmoja kattoessa, niin on tosiaan se markkinajohtava tuote, ja sitten siihen aletaan leipoista palvelupuolta mukaan. Eli kasvattaa huoltosopimuksia, elinkaaritoimituksia. Eli sen, sen sijaan, että vaan myydään laite sulle, niin sen laitteen jälkeen pidetään huolta siitä, että se toimii. Tai huoletaan sitä, jos ei se toimi. Niin itse asiassa. Mä olisin toivonut, että täältä olisi löytynyt vähän enemmän eroja, mutta ei. Eli molemmilla palvelut on noin kolmannes liikevaihdosta. Eli palveluissa on myös se hyvä puoli, että ne on tyypillisesti äh, aika pitkän aikavälin sopimuksia. Eli jos ostaa isoja laitteita ja tulee taloudellista heikkoutta, niin on helppo lykätä sitä hankintaa. Että hei, mulla on edellinen laitettua venaamassa, en mä osta nyt tänä vuonna mm. uutta. Mutta palvelusopimukset, ne rullaa, oli hyvä tai huono aika. Eli niitä ei sitten kesken kaiken... Niin kuin, ainakaan kevyistä syistä niin keskeytetä, koska sitten siellä on yleensä sopimussakkoja tai muuta vastaavaa. Eli, eli, ne suojaa siltä syklisyydeltä, eli, eli, nämä palvelusopimukset ja huoltosopimukset, niin ne tekee syklisistä yhtiöistä vähemmän syklisiä. Ja sen takia valtavan paljon fokusta näissä yrityksissä, tämän kaltaisissa yrityksissä kohdistuu nimenomaan sinne huoltoon ja palveluun. Mm. Kyllä, Pitäisikö mennä pikkuhiljaa kohti arvostuksia? No, vai vi, mitä? Vielä nopeasti, jos, jos ottaa <laughs> nopeasti kommentti vielä tuohon palveluun liittyen. Eli, eli äh, ei pelkästään, että se palvelu niin kuin vähentää syklisyyttä, mutta sen lisäksi äh, se on paljon paremmin kannattavaa. Eli se sitoo var tyypillisesti aika vähän pääomaa, mm. ähm, eli se on hyvin pääomatehokasta, mutta myöskin siitä voi pyytää parempaa hintaa. Koska no, kyllähän mekin vähän niin tietää, että jos nyt pitäisi ostaa joku isompi hankinta, niin me ollaan tosi tarkkoja sen kanssa, että paljon se maksaa. Mm. Mutta sitten kun pitää kuukausi maksaa jotain Spotifysta tai Nextorista tai muusta, niin se on paljon niin kuin helpompi, mm. koska me ei ajatella sitä kokonaissummaa, vaan, vaan sitä rullaavaa, mikä nyt tulee joka kuukausi. Mm. Niin tavallaan se hämärtyy myöskin sitten tota se, se tota, hi hintapiste siinä ehkä sitten sen asiakkaan silmissä. Plus sitten tietysti palvelut, se pystytään perustelemaan niiden säästöjen tai muu, muun tehokkuun kautta. Mutta joo, konekreissin tapauksessa palvelut yli 20 prosenttia marginaali, kun taas se on vähän reilu 12 prosenttia koko, koko firmalle. Eli se on miltei tuplat se, mitä palvelut tuo ää, niinku suhteellista kannattavuutta taloon. Niin se, sekin on niinku syynä siinä. Ja molemmillahan nyt tota, ää, on pikkasen tullut ää, No itse asiassa tuossa 2021 on ollut korkeampi tulos, mutta tota, muuten niin liikevaihto, ei kun anteeksi, liikevoi... liike... korkeampi liikevaihto, mä menen nyt sanoissa ihan sekaisin. Tulos on molemmilla lähtenyt ää, tota, tai tullut lähivuosina ylöspäin, mutta jos katsoo arvostuksiin, niin se mikä mietityttää näiden yhtiöiden kohdalla, niin on nyt se, että kyllä se on syklisistä yhtiöistä vaikka PE-luku näyttäisi hyvältä, niin se voi johtua siitä, että tulos on piikissään. Ja joskus syklistä yhtiöiden kohdalla korkeat arvostukset PE-luvulla katsottuna, niin ei tarkoita sitä, että ne olisi huonoja sijoituksia, vaan ne voi olla heikossa syklivaiheessa. Niin sen takia mä katsoin siitä PB-lukua, ja PB-luku nyt konekrenssillä 2,6 ja karkotekillä 2 joka viestii mulle kyllä nyt auttamatta siitä, että mun mielestä kyseessä on liian kalliit yhtiöt. Mm. Niin kuin ihan selkeästi. Si mm. jos, jos, miettii tota oma tota price to book, omaa oman pääoman tuottohan molemmilla yhtiöillä on aika jees, ainakin tällä hetkellä. Mm. Ja niin kuin muutenkin päälle 15 ja alle 20, jotain sieltä väliltä ollut. Niin eihän se ole huono, sehän on ihan hyvä – mutta mun mielestä liian kallis price to book maksaa kuitenkin siitä tämän tyyppisellä yhtiöllä. Niin tossa vähän niin kuin ehkä se, se, mihin mä itse kiinnitän huomioon tämän tyyppisten yhtiöiden kanssa, niin arvostuksissa. Joo. Se on just näin, että kyllähän toi vähän herättää kysymyksiä, että, että jos niin ohjeistus on tosi hyvää ja sit samaan aikaan niin tasepohjainen arvostus ja marginaalit on varsin hyvää, niin Nämä ovat vähän sen kaltaisia yhtiöitä, että et, et se ei pysy niinku ikuisesti hyvänä, koska nämä on nimenomaan syklisiä. Ja sitten se tulee aika niinku pahasti kahtaa kautta sitten se, ne huonot uutiset, mm. että tota, et, et sekä tulos sitten laskee, mikäli niitä siis tulee ylipäänsä, että et sitten niinku arvostustaso laskee, plus se tulos laskee. Mm. Ja sitten kun ohjeistukset ja kaikki muutkin sitten ehkä keikahtaa niin kuin toiseen suuntaan, niin sulla tulee niin kuin valtavasti sitä lumivyöryä niin huonompaan suuntaan. Niin tässä on ehkä vähän aistittavissa niin kuin pientä vaaranpaikkaa siinä mielessä. Mutta tietysti ihan hienoa, jos joku on ollut näiden kyydissä tähän asti, niin nyt voi nauttia siitä hedelmästä. Mutta kun sijoittaminen ei toimi niin, että otetaanpa ne viimeiset viiden vuoden tuotot, vaan pitäisi koittaa saada ne seuraavat viiden vuoden mm. tai vuoden, tai mikä se oma horisontti nyt sitten onkaan. Niin, tota, niin se onkin sitten jo vaikeampi juttu. Et, tota, aika kuumentunutta on. Tietysti Karkotekin tapauksessa se ei ole pelkästään niin kuin normaalin suorittamisen tulosta, mitä sille käy, koska siinä on aika tämä iso yritysjärjestely käynnissä. Et Kalmar on nyt toki toteutunut, sitten tämä McGregor-myyntiprosessi tulee vielä, mutta se on aika pieni osa kuitenkin Karkotekin. Et Jos katsoo mm. vaikka liikevoittoa viime vuodelta, niin McGregor on. 30 miljoonaa ja sitten toi HIAP 2,5 miljoonaa, niin se, se McGregor on kuitenkin aika pikku liru, noin kymmenesosa karkotekista. Tavallaan mitä nopeammin ton saa selkeytettyä, niin sitä parempi. Mutta se logiikka, millä se arvo vapautuu näistä, on mun mielestä ehkä hieman erilainen. Että hmm. Mitä sitten vapautuneilla pääomilla mahdollisesti tehdään? Tai karkotekin tapauksessa, kun se konserni on muuttunut niin paljon, niin kuinka paljon tehokkuutta sieltä tulee pois? Eli se on ihan eri, jos sä muutat firmaa tuolta tapaa isosti, niin sun on paljon helpompi fokusoitua ydinjuttuihin ja tehdä mahdollisia säästö- ja kustannusoptimointi, ää, juttuja siellä. Mm. Mutta jos sä oot ollut pidempään jo vakaammalla pohjalla, niin kuin vaikka ainakin nyt suhteessa Konecranes on ollut, ää, niin, tota, niin, niin ei siellä niinku semmoisia amerikan temppuja pysty niinku ihan hetkessä tekemään samaan tapaan. Mm. Et, et tietysti se voi mennä huonompaakin suuntaan kuin parempaa Karkotekin tapauksessa. Mutta, mutta mä näen, että se tuotto näihin firmoihin nyt, niin se, se tuo eroa, koska nämä on vähän eri tilanteessa nyt. Nämä yritykset. Joo. Mennäänkö me valintoihin? Viimeiset. M mulla on valinto sotin, tehty? On, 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 on. Totta kai se on tehty. Ja muistutetaan vielä kuuntelijoita ja myöskin meitä tässä, koska se tuppaa unohtaa. Mm. Eli me ei pelkästään nyt valita konekreensia ja Karkotekin välillä, vaan me myöskin valitaan. Se, että sijoitetaanko me vuodeksi korkoihin. Mm, kyllä. Vuoden Euribor on nyt jotain 3.2 jotain sitä luokkaa, päälle 3 prosenttia. Eli käytännössä seuraavan vuoden ajan me naulataan se, koska koroista. Onko se tiedät. muuten aina sitten Euribor? Vai onko se, jos me analysoidaan jenkkyyhtiöitä, niin silloin no, Euribor? No valitessa, niin meillä on tietysti jenkkikorko. Ja nyt tässä tapauksessa käytetään Euribor. No se voidaan lähteä ainakin tämän liikkeelle. Eli käytännössä kuitenkin sijoittajalla on mahdollisuus sijoittaa korkoon tai lyhentää velkoja, joihin maksetaan sitä korkoa. Niin sehän on se vaihtoehtoiskustannus ja näiden osakkeidenhan pitäisi päihittää Vai otetaanko vaan aina USA? Aina USA. No siinä tulee valuuttariski, mutta joo, toki voidaan ottaa. <laughs> Hei, voidaan ottaa. Ei me on osakkeissakin valuuttariski, Heikki. Että se olisi... No on totta kai, joo, joo. Okei, okay, no pidetään helponaan, Jengi, Jenki, on Joo. joo. No, on nyt tota, sitten tällä hetkellä vuosi. Okei, okay, tehdäänkö valinnat, sä saat luetella. Mm, joo, okei, okay, no niin. Ähm. Ei saakeli, venas. Iha, ihan, viimeinen. <laughs> Heikä, tää Tämä on ihan, ihan kahden, kauppa, kahden kauppa, kolmesta. Et yhden mä tiedän, mitä mä en tee, mutta, mutta sä, sä, oot, siis se Joo. Koska te, tää ei ole ihan helpommasta tästä mun mielestä. Tää on helppo. Joo. Tää on helppo. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay, okei. Okay. No niin, ähm, ja kolmannen jälkeen. Yes, eli yksi, kaksi, kolme, Karotek. Mä mietin, Joo. Korot. Ihan hyvä. Eihän ekat, ekat, niin... korot, ekat korot, totta, Joo. Ekat korot ää, mitä nyt tuli valintaan. Joo, eli mä otin korkoja salkkuun, koska mä en halunnut karkotekkiä <laughs> Ei hyvää päivää <laughs> lähetä täältä yli kahden ja puolen price to bookilla ketä hakemaan tuota konepajaa ja salkkuun. Ja nyt mä olen sen sanonut, että saatte sit haukkuu ihan pystyyn tai, mutta noi tulee tuolta alas. Noi tulee tuolta alas. Ja mä voitan mun 4,5 prosentin korolla nää. Äi ei paljon yöllä stressaa. No en stressaa kyllä. kyllä mä shorttaisin näitä, jos nyt olisi. Oho, tota, no nyt tuli löysä. vahva No niin, okei hei. hei. Tota, Diskleimeri tähän. Vähän läppää heitän tota, kevennyksiä tähän. Mutta tällä kertaa maatin korot oikeasti ihan vaan sen takia, että sykliset yhtiöt, No Price to Book historian olisi voinut vielä niin kuin vähän yksityiskohtaisemmin katsoa, että mit, miltä se on oikeasti näyttänyt, mutta kyllä tuo Price to Book, se on hyvä mittari silloin, kun tulos heiluu ja nyt se on liian korkea, niin ei voi mitään muuta kuin mennä korkoihin. Mm. Näin se on. Mä ymmärrän hyvin kyllä tuon tota kannan ja sitäkin tässä pohdin, että turvan kautta vai, vai muuten. Karkotakin kuitenkin ehkä houkuttaa se, että et hiapa on äärimmäisen laadukas firma, siellä on sijoitetun pääoman tuottoon päälle 25 pinnaa ja ohjeistuskin on siellä vuodelle 28 just näiden, tota, ei sillä, että niitä pitäisi uskoa. Mutta tota, 28 tavoitteena hiapille niin 18 prosentin kompo -op, eli, eli, vertailukelpoinen liikevoitto. 10 vuoden keskiarvo on ollut 12 pinnaa, eli mm. käytännössä 50 prosenttia niin kuin kasvattaa sitä just näiden aiemmin puhuttujen niin synergiaetujen ja fokuksen kautta. Tai ei, ei varsinaisesti synergia, anteeksi, vaan nimenomaan se, että kun fokusoi kapeammalle alueelle, niin sitten saa enemmän irti. Niin, tota, niin, niin nämä, mulla on ehkä vähän semmoinen pian romanttinen suhde tällaisiin keisseihin, tota, on, missä on niin kuin hyvä helmi sisällä ja sitten siinä on vähän rönsy ympärillä, niin mm. niitä lähdetään siivoamaan. Mä tykkään niistä tilanteista, mutta ongelmaksi tietysti tämän kisan kautta niin tulee se, että riittääkö vuosi siihen, että se, se niin näyttäytyy. Like kyllä. O, eikö? Mutta, tota, mutta ei ole kovin vahva fiilis. Sitten kun katsotaan salkkuraporttia taas vuoden päästä ja palataan näihin hetkiin, niin tämä ei kyllä todellakaan mene siihen vahva näkemyslaariin. <laughs> tämä tää on aika häilyvä. Ly loppuun haluan muistuttaa ö, kaupallisen yhteistyökumppanin eli Nextoren tarjouksesta. 45 päivää aika Sieltä voi kuunnella esimerkiksi tähtäimessä osakkeet, mutta myös muita huikeita sijoituskirjoja tai elämänkertoja ja meidän jakson kuvauksessa on linkki Nextorin palveluihin. Kannattaa ottaa haltuun. Mm. Oletko tai mitä Heikki? Varsinkin sun kerran. Ehdottomasti Jos sitä haltuun. ei ole vielä ostanut kovakantisen, niin niitä voi ostaa Heikiltäkin. Tuolla on ensimmäinen painos, mitä on ikinä painettu. Itse asiassa ihan eka kopio, minkä fyysisesti sain ikinä käsiin niin postissa kustantajalta. Että se, on, mm. se on tärkeä kopio, joka kulkee mukana minne Sitä ei voi ostaa, mutta tähtäimessä osakkeet osakeet kirjoja kannattaa ostaa. Tai Nextorista. Tismalleen. Mutta hei, kiitoksia kuuntelusta. Oliko tässä meillä kaikki valinnat on tehtynä? Tilatkaa kanava. Tilatkaa kanava. Heittäkää ehdotuksia yrityksistä. Mitä eksoottisempaa, niin välillä sitä, sitä Hauskempaa. Joskus ei. Ei, kyllä. Just näin. Onko konepaja eksoottinen vai ei? No riippuu vähän tiettyä, että mistä katsoo, mutta kyllä se itselle oli ehkä vähän semmoinen epäeksoottinen. Joo. Tämä oli mielenkiintoinen kuitenkin sillä niin Se on hyvä haastaa itse. <laughs> niin, Aina. kyllä. Ja näistä tässäkin oppii jälleen kerran. Kiitoksia paljon. Kiitos. Se ensi on kerran. jälleen ensi kertaan. Moro, moro. Moi.